Morjesta pitkästä aista. Paikka on UKK. Täällä muuten kaikuu hassusti. Tää metsä on niin huikeen tyhjä. Ja Aittajärvelle tuli viime yönä. Nukuin teltassa yön. Vähän flunssaa on päällä, mutta eikö se luonto parana, niin sitä sanotaan. Ja tarkoitus on mennä täältä Aittajärveltä Vongoiva Räystäälle ja tehdä vieläpä semmonen ympyräreitti, tai paremminkin soikio, viidessä päivässä. Ensin tuumi, että lähtisi sieltä etelästä Kemihaarasta, mutta katselin, että siinä olisi tullut aika paljon sitä saman pätkän sahamista edestakaisin ja semmoista aika suomaista maastoa, niin en ehkä niistä niin perusta. Niin. Tällä kertaa taas täällä Aittajärvellä. On tää kyllä huikea paikka. Heti huomaa tämän rauhallisuuden. Vaikka parkkipaikka oli autoja täynnä, niin ei noista ihmisistä niin kuin tänne vähän kauemmas enää kuulu mitään. Ja ei niinku... ei tunne kuin tämän tyhjyyden ympärillä. Joo, tästä tulee varmaan ihan eeppinen reissu. Säät on kaikkien ennusteiden mukaan tosi hyviä. On luvattu aurinkoista. Yhtenä päivänä ehkä on vähän sadetta. Jonain munakin päivänä saattaa pientä sadekuuroa tulla, mutta noin muuten niin... Eiköhän tästä tule kaikki voi mahtua. Jes, hienoa olla taas pitkästä aikaa täällä. Ja sitten vaan menoksi. Huhhuh, mikä ilma. Tästä sitten lähtee perinteinen Aittajärven ylitys. Käytän noissa ylityksissä tällaisia kankaisia kenkiä. Eikä ne mitkään ihan viralliset uimakengät on, vähän niin kuin sen oloset. Hyvin kevyet. Niissä on sellainen ohut, mutta pitävä pohja. Vähän sellainen kumimaisempia. Hyvin näppärät, kun mahtuu pieneen tilaan. Ja kun en tarvi, tai sanotaan kuiten käytä, niin kuin mitä sellaisia leirikenkiä, niin ei tarvi krokseja rahata mukana. Noi painaa ehkä tyyli jotain 60-70 grammaa. Hyvin näppärä, semmoinen kevyt retkeilijän valinta, jos joku on semmoista kiinnostunut. Siinä mielessä voi suositella. Okei, eli suunnitelma. Aittajärveltä 4 kilsaa maantiekuru pitki ja siinä on jonkinlainen vanha hylätty nuotiopaikka ilmeisesti ja sen jälkeen pitäisi lähteä polku Kuotmutti päälle. Niin menen sinne ylös tuntureita pitki kohti Sarviojaa, sitä tupaa, siitä sitten yli ja mahdollisimman lähde Paratiisikurua. Ja tämän päivän matka olisi varmaan jotain ehkä 15-16 kilsaa, jotain sellaista. Mutta huomenna tulee pidempi päivä, niin tarkoitus olisi tänään päästä mahdollisimman pitkälle. Aika selkeäoloinen homma. Tuossa on toi tulipaikka, vanha. Ja sitten polku lähtee tuon rinnettä ylös ihan tästä kohdalta. Joo, tää se on. Helppo homma. Siitä vaan nuotion luota polku ylös rinnettä. Sitten vaan hauskuutta. Mikäs hauskempaa kiivetä näitä ylös. Mä ainakin tykkään. Juolukka on mitään erinomaisin maari. Aika aliarvostettu. Ihmiset ei ehkä välitä siitä niin paljon kuin esim. Mustikasta. Se on vähän maltaa, niin kuin laimea mustikka, mutta se on kyllä tosi semmonen mehevä, isoja marjoja.
Muistan kun Lemmenjoella kerran on semmoinen rinne, joka oli aivan ihan täynnä juolukoita. Oli kuin juolukka taivas. Ei vitsi, en meinaa lähteä jatkaa matkaa siitä millään. Jumituin syömään niitä. Niin. Tossa oli tommonen kosteikko, jossa oli kivasti marjoja. Niin totta kai poimi enimmät siitä suuhun. Ja samalla suoritin vähän nestetankkausta, kun seuraava paikka täydentää tuota juomavettä on varmaan vasta siellä Sarviojalla. Ja en tossa kovin paljon varannut tälle noin litran verran. Vaihdoin paidan takkiin. Tui niin kuuma. Tuommoinen merinosekot paidan. Se on itse asiassa paljon kuumempi kuin tämmönen ohut takki. Kuotmuttipää. Karnepää olettaisin. Ainakin se on suunnilleen oikeassa suunnassa. Käymme katsomassa. Hankalaa tottumattomaa arvioida näitä välimatkoja täällä. Tuolta kuomuttipäältä kun katso karnepäälle, niin tuntuu, että oho, on se nyt melkoinen mäki kuitenkin. Tiesi, että on pieni niin kuin jontko siinä ja sitten noustaan taas, mutta se näytti paljon jyrkemmältä sieltä toisen huipulta katsottuna. Mitä tää on? Et nythän tää on vähän niinku kävelis hervantaa. Semmonen loiva ylämäki siinä. Ja siinä hallilaa ennen on. Niin ei tunnu oikein missä. Tää on oikein kiva. Mut ei sitä niinku nähnyt tuolta. Jotenkin näytti vain iso nyppylä. Ja sitä katsoo, että se on jyrkkä, mutta menee vähän niinku karkuun toi huippu jatkuvasti. Tää on aika easy. Muutenkin on kyllä mennyt todella kivasti tähän asti. Vaikka on se flunssa tosiaan, niin silti aika hyvin nukui sen yön ja siinä mielessä pääsin poikkeuksellisen levänneenä matkaan, kun monesti on tehnyt niin, että on ajanut ihan yötä myötä ja aamulla ollut vasta perillä ja sitten lähtenyt eka päivä parin kolmen tunnin unilla. Se on ollut vähän semmoinen zombimeininki. Nyt pääsin levänneenä, niin tää on niin helppo. Kaikki on niin hienosti nyt. Aika jyrkkä tänne alas Sarviojalle. En niin analysoinut niitä korkeuskäyriä. Ajattelin, että saisi vähän lasketella helpommin tuohon alamäkeen, mutta jäähän tää näinkin. Painovoimaa, ylivoimaa. Ei ihan täydellistä tasapainoa, mutta sen verran reidet muussina tuosta alamäestä tärisee, niin no, ei se mitään. Normaalisti on ketterä kuin vuorikaudissa. Saatte vaan uskoa sen. Illat viilenee aika äkkiä, kun aurinko laskee. Tai no, ei se ole vielä laskeuttua muualla, mutta tänne laaksoon se niin kuin ei enää poista. Jäi vähän kauemmas, kun alun perin suunnittelin. Ei se nyt ole niin nuukaa. Löytyy tollanen ihan niin kuin ilman etsimistä tollanen ihan riittävä telttapaikka.
No niin, matka jatkuu. Yöllä alkoi melkoinen tuuli. Hyvä puoli siinä oli se, että vaikka teltta alkoi läpsytellä ja heräili siihen välillä niin kovempiin puuskiin, niin huomasi katsoa ulos ja revontulet oli taivaalla. Kaksi semmoista hienoa viivaa meni tuolta niin kuin taivaan kannen poikki. Mutta joo, hyvin tuulista. Ja tuulee tämän kurun myötäisesti, niin ei oikein silleen täällä alhaallakaan mitään suojaa tältä tuulelta. Ja ei siinä mitään. Mä otan vettä ja sitten jatkuu tuonne paratiisikurulle. Siellä luulisi olevan vähän suojaisempaakin. Jos nyt rehellisiä ollaan, niin entä ihan kaikista hehkeen ilmaa on. Ei täälläkään suojaa. Vaikka miten alhaalla on, niin tuulee kyllä. Huhhuh. Mut tää ei semmonen karseen pureva tuuli. Mut silti ei tää sille oikein oo semmoista seesteistä hengailufiilistä. Käyn katsoa ton putouksen tuolla. En oo ikinä menny ihan sen alle. Kerran Aimi on täällä käynyt kyllä muuten. Niin. Nyt rinnattaa ylös ja pirun porttiin. Mut okei, putouksella. Ja sit tää tuuli ei heitä minun kumo. Muutin vähän mieltäni. Niin ehkä minä en käykään ihan tuolla putouksella. Koska tuntuu, että se on kivemman näköinen tätä kauempaa. Kun tässä on mitään semmoista valtavaa vesimassaa. Niin ehkä se on vähän turha mennä. Katsoa niin kuin puro. Puro menee siinä. Jyrkkä puro, mutta kuitenkin vaan puro. Että säästä voimia, niin hilpasen suoraan tuohon polulle. Ja lähtee ukselma päälle. Yllättäen vähän matkailijoita nyt tässä näkynyt. Tuolla meni rinnettä ylös jokin pariskunta selkeästi, mutta... ja yksi tuli vastaan, niin päiväretkeläisiä. Ne meni niin kahteen suuntaan. Kävi vaan tässä piipahtamassa nopeasti. Muuten niin olisin kyllä odottanut, että olisi vähän niin kuin enemmän porukkaa täällä. Ehkä ne tulee illalla. Että ihan tää yläosahan tässä taitaa olla jyrki. Ja tässä tulee vähän rakkakivikkoa, niin sikällekin vähän hankalampi. Mutta joo, hissuksi. Huipulla tuule. Tosi tämän päivän perusteella tuulee kaikkialla muuallakin. Ei tosin tullut mentyä ihan tuohon ukselman päähän, kun todellakin suuntana on pirun portti, niin ei tää nyt sillä se ole ihan huippu, mutta ihan riittävän korkea. Laskeudun tässä muoravarkkaa kohti ja on kyllä mukava, kun aurinkokin vähän alkoi näyttäytyä ja tuuli tyyntyi. Saan nähdä miten käy, kun käyn kohta tässä etelään, kun tämä etelätuuli. Ainakin tässä metsässä nyt pitkästä aikaa on niin kuin ihan, no en ihan tyyntä, mutta verrattain rauhallista. Ja kyllä tässä ihan niin kuin mieli lepää. Koko ajan se tuuli viuhtoo korville, niin on se vähän jotenkin levotonta. Tää on oikein mukavaa nyt. Hyvä tuuri kävi tässä, kun tuli pieni sadekuuro, oli katto pään päällä. Nyt tuli virkistäydyttyä kunnolla, syöttyä maapähkinöitä, näkkäriä, voita, hetkinen teetä tuli otettua ja tästä pussikeittoa ja mitähän vielä, suklaata, muutama sipsi. Näillä mennään.
ihan niin kuin olisi myöhempikin. Kello on vasta 5:30, mutta valo on aika lailla kateessa. On semmoinen pilviverho tuolla taivaan kannen mitalla. Mutta ei onneksi satanut. Ihan muutama pisara silloin tällöin on saattanut tipahdella, mutta hyvä tuuri on. Kävin tuossa joissakin virkistöitymässä. Oli kiva. Sai pestyä ihan kunnolla. Vettä oli, no ei ihan polveen asti, mutta jotenkin samoin mukaan syvä kohta. Ja siinä kun kunnolla räiski sitä vettä ympäriinsä, niin melkein kun olisi käynyt uimassa. Se on ihan kunnon pesun tehty. Nyt on tosi fresh olo. Toisella puolella tuosta kivaa niin kuin jokilaaksoa. Toisella tuommoista kuivempaa metsää ja avaraa. Ja niin kuin minä tykkään. Oikein mukava ollut talsi tätä. Polku on ollut aika helppo. Ei ollut niin kuin mitään nousuja ja laskuja. Kiva mennä. Seuraavana akanhärkäkuru. Se on noin 1,5 kilsan päässä tästä. Ja siitä sitten on tarkoitus hilipasta sinne etelälaidalle, reunalle. Sieltä lähtee kai jonkinlainen polku. Tämä on vähän niin kuin suora reitti kohti Vongoivaa siitä. En nyt päässyt ihan tuonne Kielisvaaran eteläpuolelle, mihin oli tarkoitus tänään päästä, et jäin sitä 1,5 kilometriä. Mutta sen verran alkoi vähän tulla hämärää ja sitten sateuhkaa. Taas niinku pari pisaraa rippasee. Ajattelin, että parempi lyö teltta nyt pystyy. Jotain riskiä, että sitten joutuu sateessa pystyttämään. Niin huomenna sitten on pikkasen pidempi päivä kuin tänään. Katsotaan, mitä sitä tulee. En yhtään tunne näitä maastoja. Tarkoitus mennä tuosta... Hetkinen, onko se nyt Siulapää? Tätä näkyy tuolla takanakin. No, pitää tarkistaa kartasta, niin siitä sen pohjoispuolelta ja siinä pitäisi olla sellainen niin kuin purouoma tai joenuoma tai semmoinen mikä nyt onkaan. Vettähän siitä valuu yleensä varmaan keväisin. Niin siitä jos pääsi vähän niin kuin matalammasta kohdasta sinne Vongoivanlaakson puolelle, niin se on se juttu. Mutta saa nähdä, miten paljon sinne joutuu kiipeämään. En nyt tarkalleen käynyt katsoa, mitä karta korkeuskäyriä. Näytti vähän matalammalta, niin siitä on tarkoitus mennä. Semmosta. No joo, se sade tuli sitten heti siinä, kun olin saanut iltatoimet tehtyä ja asetuttua siihen telttaan huilimaan. Niin. Ihan hyvin ajoitettu pysähtyminen kyllä. Samoin tuuli tuli siinä yön mittaan ja tuommoista hyvin puuskittaista. Muutenkin ihan navakkaa, mutta ennen kaikkea nuo puuskat on melkoisia. Laitoin kunnon onneksi nuo telttanyörit tällä kertaa. Eka yönä en laittanut ollenkaan 4 kiilaa niihin nurkkiin, niin tähän mennessä vähän niin kuin nostaa ilmaa siinä koko teltta. No, joo, tässä on ihan kiva, se on vettäkin ihan vieressä, kyllä hyvä telttapaikka. Yksi mikä alkaa todenteolla ärsyttää, niin se minun vuotava makuualusta, siis se Thermarest Neo Air X Lite, se keltainen. Näin löydä sitä reikää. No uskon, että se on vuotanut ihan alusta asti jo, ihan niin kuin uutuuttaan, mutta se oli alussa niin pientä, että mä en vaan sitä oikein tajunnut. Tuumia, että onko se vaan siitä, että kun lämmin ilma jäähtyy aikana ja muuta. Ei. Pitää niin 2 kertaa yöllä pistää 3-4 puhallusta lisää. Et se vuotaa selvästi ja näin löydän reikä. No upotin sen kesällä järveen ja kääntein sitä 20 minuuttia siellä katsoin, nouseeko jostain ilmakuppia. En vaan löytä. Samoin kokeus saippua vettä, vaikka mitä ei löydä.
Mun pitää tutkia, löytyisikö siihen jotain valmistajan sellaista ns. Elinikäistä takuuta tai muuta, että vois lähettää se sinne. Ettikö he? Koska en minä löydä siitä sitä reikää. Mut se on kuitenkin vähitellen alkanut ärsyttää. Et sen kanssa selvii, mut kuitenkin se ei oo mikään halpa tuote. Et kyllä sen pitää niinku toimii. Edes uutuuttaan. Mutta ei se toimi. Vuotta. No, tämmöstä pientä ärsytystä. Nyt ollaan niillä tienoin, kun toivoin, että on siihen teltan silloin saanut eilen. Mutta onnekkaasti sattui kyllä tää mönkijäura. Kyllä tää menee ihan oikein sen suuntaan. Niin se vaan on, että se on jotain järkevää asiaa. En tiedä päteeksi näistä minun asioideni tapauksessa, mutta se on jotain järkevää asiaa johonkin suuntaan. Niin se monesti on sitten jonkinlainen ura. On se eläinten käyttämä tai ihmisten, mutta kuitenkin tällä kertaa kävi ihan näin kivasti. Tuo jokiranta olisi varmaan ollut silleen vähän hankalampi noin, niin kuin siellä on tuota varvukkoa, tai mitä tää nyt on, tunturikoivikkoa, niin joutuu niitä pujottelemaan. Ja siellä se vongoo vähän hämöttää. Ha. Joo, kyllä toi tunturituuli nyt riittää. Muuta suunnitelmia niin sen verran, että menen tuohon Vongovaraan täällä ja tuun sieltä takas tähän jokilaaksoon sitä sitten pohjoiseen niin takaisinpäin. Alun perin tuumin, että sieltä menisin niin Vongoivan huipulle ja sitten Reututunturin kautta. Mutta eiköhän tässä nyt saanut ihan riittävän autenttisen tunturiviima kokemuksen. Tosin tuuli aika lämmin. En ehkä niin viima, mutta kuitenkin kyllä se vähän niin kuin nyppi. Tässäkin on nyt paljon mukavampi kuin rauhallista. Joo, mä menen viistoon tän räystästä kohti. Tätä rinnettä ylös silleen, että nyt tarvis niin hirveet repiä tuohon ylämäkeen. Aika lailla niinku ottaa suoran linjan. Katsotaan miten toimii. Siellä sen ton. On se vielä matka. Eli kilometri. Mutta vähitellen. Näyttikin, että se on aika kaukana. Tuntuu, että ei muuta kilometriä mitään, mutta loppujen lopuksi on aika paljon noin niinku luonnonsuun kattoo näitä etäisyyksiä. Etenkin, jos on tällaista tunturikoivikkoa siinä välissä. Hyvällä tuuria ilmakin selkeytyy, tulla aurinko kohta näkyviin. Vedetäänkö kunnon otteella tää loppu. Puoli matka. Nyt pääsee takaspäinkin. Jotenkin tää on henkisesti oikein kiva. Okei, nyt aletaan tulla. Tai itse asiassa nyt tultiin. Tässä se on. Ei tää mikään lepposin paikka kyllä täällä tuulella on. Tossahan on se yksi, mikä se on. No, räystään, varsinainen räystäs kohta, jossa kaikki käy kuvattaa itsensä. On se varmaan jyrkän näköinen ja kapean näköinen. Minä skippaan ton suosiolla, nää inhon korkeita paikkoja. Sen sijaan nää muut on ihan ok, kun tossa on vähän semmoista. Vähän matka ainakin viettää ennen sitä äkkipurotusta, niin ei mitään ongelmaa. Joo, täällä viivähtää hetki. Odotella tuota aurinkoa. Alkaa vähän ilman selkeyttä.
No, nyt on nähty. Olihan se hieno paikka. Ei tosi hienoin tässä puistossa minun makuuni, mutta hieno. Olen tyytyväinen, että toki on nyt listalta pois. Ja varmaan olisi kivempi, jos olisi vähemmän tuulien päivä, niin ehkä tuossa pystyisi viettääkin jonkin hetken. Nyt ei niin tee mieli. Aika lailla päädyin sitten kuitenkin samaa reittiä Vongovalta takaa, että Vongova joelle. Vähän alempaa tuli. Se kyllä vähän auttoi. Siinä ei ollut niin paha se koivikko. Mutta melko suoraan viivaa siitäkin vetelin. Ja nyt ei ole kovin hyvää tää reitti tässä tänne kammille. Tää on aika rytekköstä myös. Hieman on polkua siellä täällä. Ei ole koko matkalle. Katsotaan mitä siellä näyttää. Tarkoitus vielä jatkaa kyllä siitä sitten. Että joo, neljäs päivä alkoi sateisena. Heräsin siihen, kun vähän vettä ropisi teltan katolle, mutta se siitä kyllä hiipui. Nyt näyttää hyvältä, pilvet väistyy. Usko se, että tulee aika kaunis päivä. Polttiaisia on tässä. Niin niin joo, yksi iloinen yllätys. Lintu oli osoittaa mielipiteensä turisteista. Olen käynyt kakkimassa teltan katolle yön aikana. En tiedä, miten se on siinä edes onnistunut. Ei siinä ole edes puita niin kuin ympärillä. Ja ehkä se on sitten istuskeus siinä teltan niin kuin harjalla. Tai kenties ohipommitus. Joka tapauksessa niin piti ne pyykkiä pois siinä aamutoiminnan. Vongoivasta vielä sen verran, että joo, ei se ollut minun suosikkipaikka. No niin kuin siis, joo, kiva paikka, ei siinä mitään, mutta nämä on makuasiat. Minä itse tykkään enemmän semmoisista seesteisimmistä, vehreimmistä seudusta. Tässä on vaikka jokea, järveä ja niin poispäin. Niin Vongoivahan kuitenkin on pohjimmiltaan kivikasa. Ja sen alla on paljon kiveä. Toki sinne kun katsoo sinne kauemmas, niin siellä on sitten metsää. Ja sen sellaista muuta tunturia. Mutta ne ei silleen erotu. Et se on semmoinen jylhä ja siinä on sitä pudotusta ja muuta, mutta ne tykkää vähän semmoista rauhallisimmista. Semmoista paikasta, jossa enemmän tuulen suojaakin. Eihän siinä vitsinyt oikein kovin pitkään olla, kun siinä tuuli tosi paljon. Olisin selvinnyt siis näkemättäkin sitä, kun ihmiset hehkuttaa sitä, kun se on niin maaginen, pakko kokea, niin ihmisillä on eri maku. Mä olisin selvinnyt ilmankin, mutta mä oon tyytyväinen silti, että tuli käytyä, nyt se on nähty, siinä paikka täällä ja silleen voi ruksia listalta pois. Eikä jää miettimään, no millainen se olisi ollut nyt sitten. Mut en niin kuin halua silleen liikoa ja hehkuttaa sitä, että tämä on hienointa, mitä olen ikinä nähnyt, koska se ei ole hienointa, mitä minä olen nähnyt edes tällä matkalla. Minun mielestä ei esimerkiksi eka päivän tunturi nousut, ne oli kivempiä. Monestihan jossain tunturi siellä vähän niin kuin rinteellä on parhaita näkymiä ja niin poispäin. Mutta joo, tunturit ehkä riittää. Nyt on niin paljon ollut niitä tuulenpuuskiakin ja muuta, että ei ole tarvinnut olla siellä mitenkään huipulla, niin on tullut tosi paljon. Niin
siltä pohjalta teen suuntaanmuutoksen ja myös siltä pohjalta, että kun eilen jo tein sen suuntaanmuutoksen, että en viitsykään mennä tai päätin olla menemättä sinne Vongovan huipulle ja sieltä lähtee niitä tuntureita pitkin kohti Anterijokea, niin siihen liittyen minä olen vähän etelämässä, mitä alun perin oli tarkoitus. Anterijoki on kyllä tuossa ihan vajaan kilometrin päässä, niin mä menen sinne ja lähden siitä hetkinen lounaaseen polkuun. Ja sieltä sitten kierrän Akanhärkäkuruun ja siitä sitten takaisin sinne Muoravarkkaan. Siinä tulee vähän sama polku kuin eilen, mutta mikä siinä? Ei se ole kuin muutama kilometri. Samoja maisemia, mutta ne oli kivoja maisemia. Kiva metsää ja niin poispäin. Niin... Eli jääkö nyt nämä tunturijutut vähän nyt vähemmälle? Mä kaipaan enemmän tuosta metsäisempää seutua nyt. On semmoinen fiilis ja kyllähän täällä sitäkin riittää. Siitähän tää on niin hieno puisto, että kun tää on niin monipuolinen. On monenlaista. Ja ei siinä. Koitan päästä mahdollisimman pitkälle, että sitten viimeisenä päivänä ei edes niin paljon talsimista. Ja silloin on tarkoitus mennä sitten siitä niin kuin luoteeseen siitä sitten, kun menen sitä jokea pohjoiseen pitkälle ja siitä itäkalaan suoraan luoteeseen ja metsien läpi kohti Aittajärveä, että katsotaan miten käy. Toivottavasti siellä olisi semmoista helppokulkuista metsää, just sellaista, mistä minä tykkään. Jää nähtäväksi. Mutta näillä eväin. Mä laitan teltan pakettiin ja niin poispäin. Niin kun huomaatte, että tykkään pitää tavarat organisoidusti tuolla. Se on helppo, kun kaikki on tietyllä paikoilla. Ja sit kun tottuu siihen. Joo, tein hyvän valinnan, kun päätin lähteä seuraamaan tätä jokea. Sen verran tuulien päivä tänäänkin, että en olisi oikein viihtyä tuolla ylhäällä. Tämä on paljon mukavampaa. Tosi kaunis tuo joki. Tää laakso. Tunturit kehystää tätä. Mikäs täällä? Tuo Pirun portti on kyllä niin tunnistettava maamerkki, että ei tarvi kartasta katsoa. Niillä on ihan oma profiilit. Ei tosta kyllä helposti erehdy. Tää Muoravarkanjoki, tää oli kyllä huippuvalinta. Erityisesti tänään, kun tää ilma on täydellinen. Kiva tommonen mukavan virkistävä, lempeä, tuulenveräkkää. Aurinko paistaa, olisikohan jotain 17 astetta lämpöä. Ja tää on niin hieno tää joki ja metsä. Ja sitten on paljon isoja keloja. Niillä on kiva istahtaa. Ja muutenkin ne luo semmoista vähän semmoista ikiaikaisuuden tai semmoista vanhuuden tunnetta tähän metsään. Ja kiva yksityiskohta. Et on todella tyytyväinen, että lähtee nyt niitä tuntureita kävelemään tänään. Kuitenkin siellä olisi tullut paljon. Mä huomaan sen, että tää tulee sopivasti. Okei, neljäs päivä päättynyt tähän Yläjängälle. Tässä on tämmönen lampi, ihan kiva näköala sinällään. Ja telttapaikka ei ole ihan 5/5 noin niin kuin pohjaltaan, mutta sanotaan 3/5
Yllättäen möykkistä oli maa tässä. Sitä ennen oli niin tasasta, että kyllähän tästä löytää telttapaikka ihan miten vaan. Joutui vähän hakemaan sitä kuitenkin. Hämmästyttää vähän nähnyt ihmisiä. Siis koko reissulla. Tuossa Moravarkan tuvalla oli 3 naista, kun menin ohi. Ja sitä ennen näin Vongovan kammin tienolla 2 ihmistä. Ja sitä ennen, kun aivan kerran olin tuossa Moravarkan tuvalla, siinä oli silloin aika paljon populaa. Ja no ainoat, mitä on nähnyt 3 vuorokaudessa. Että aika rauhassa on saanut olla. Että ruokapolitiikasta voisin vähän puhua. Mitä on syönyt tällä reissulla, niin vaimon tekemiä kuivaamia ruokia, siis niin kuin omia retkiruokia, josta ihan ykkönen on ollut, kuten yleensä tapaa olla, nyhtökaurakäristys. Joo, nyhtökaurakäristys ja sitten semmoista kaupan perunamussijauhetta. Se on aivan mahtavaa, mitä kun paistaa voissa, niin sitten toi niin maukasta, se toimii tosi hienosti. Sitten on ollut sellaista kuin kikherne, jotain sörsseliä ja kuskusta ja en minä näitä mitään ymmärrä. Mutta hyvältä ne on maistunut. Ja noin muuten, niin on ollut siemennäkkäriä, näkkäriä, voita, maapähkinöitä, muutama protskupatukka, sipsipussi, siis sipsit. Ai että ne maistuu hyvältä luonnossa. Sitten ne on ihan parasta retkiruokaa. Niistä saa rasvaa, niistä saa hiilareita ja suolaa ja ne on luonnossa, ne on niin mahtava hyviä. Ensi kerran pitää ottaa isompi pussi, niin toi vaan 250 grammaa. Sitten oli pieni tummasuklaalevy. Ja mitähän muuta minä olen syönyt? No juomispuolella on ainakin ollut teetä ja kahvia. Ja aika lailla tossahan se on ollut. Ja sitten on tietysti syönyt mustikoita ja juolukoita ja puolukoita ja variksen marjojakin, kun haluan syödä monipuolisesti. Variksen marjat ei ole kovin herkullisia, mutta nekin on ollut yllättäen mehukkaita täällä, löysi hyviä isoja marjoja ja tämmöisiä. Että ihan hyviä on tullut syötyä kyllä. Aika niukasti on, kun en tiedä, on se on kevyt hyvä jaksaa olo, niin mitä sitä nyt suotta syömään ja on varaa tiputtaakin muutaman kilon. Kaikki on vaan plussa tai miinusta, miten se totta. Joo, niin oikein kiva päivä oli. Ja tosiaan. Koiria, se oli jännä, kun ihmeet vaeltaa koirien kanssa. Ehkä minullakin on jokin päivä oma vaelluskoira ja sen kanssa ettei näitä reissuja. Saa nähdä, mitä se tapahtuu. Sittenhän tämä kanava suosio räjähtää käsiin, kun siis miettikää, kaikki tykkää koirista. Kuka ei tykkää minusta, mutta kaikki tykkää koirista. Et se on tämä nerokas suunnitelma tässä nyt kehkeytymässä. Nyt sit vaan lompsitaan tästä Kahlaamolta metsän läpi Ahmavaaran itäpuolelta kohti semmoista poroaitaa. Epäilen, että siinä aidan vieressä voisi olla vaikkapa mönki ja ura. Tämä on helppokulkuista metsää. Vähän tietysti jalka upottaa tuohon sammalaiseen, mutta muuten avaraa. Ei tarvi paljon pujota tunturikoivuja ja muuta, mitä jo näin päivinä piti. Ei tässä mitään poroaitaa ole. Kyllä poroaita täällä kuitenkin oli. Joko minä en osaa lukea karttaa. Tästä se on merkitty väärin karttaan tai sitten tähän siirretty. Mikä on todennäköistä, en tiedä. Hyvin on kieltämättä mennyt nämä suunnistukset. Vaikka tämmönen amatööri onkin. Ei voi niinku valittaa. Toki siitä voimme
keskustellaan, että onko näin ollut kaikista niinku säästeliä ratkaisu, mutta on suoraviivasta tehokasta. En ehkä nyt suhteen ihan kaikille heikkopolvisimmille ja muuta. Kyllä siellä väliä oli tuntureakin vähän sitä kivikkoa ja muuta. Ja se täytyy sanoa, että taas huomasin, barefoot-kenkä on ylivertainen rakkakivikossa. Tuntee sen kiven siellä alla, jalka pohjaa itsessään taittuu, taipuu, mukautuu siihen kive. Ei mennä nyrhtään nilkat. Ja mikä tärkeämpää, polvet. Se on ihan ylivertainen näillä Freedmudella taas, kun veteli rakkakivikossa, niin ei mitään ongelmaa. Kun se tuntuma siihen maaperään tai siihen kivikkoon, se on niin hyvä, niin se myötäilee jalka. Totta kai siinä on omat nerokkaat rakenteensa. Niin. Mutta toki tämä on vaan minun mielipiteeni, muitakin selvästikin on. Ja jokainen sitten voi kokeilla itse, että mikä sopii parhaiten. Mutta se ja näistä, että kyllähän myös tämä keveys helpottaa ihan älyttömästi kävelyä. Nämä on todella kevyet kengät. Tämä on nyt se pienempi Helanderjärvi. Aivan mahtavaa, että ilmat sattu kyllä. Tämä on se isompi Helander. No niin, Aittojärvi häämättää, huttasin tuossa naamaa vedessä viimeiset virkistäytymiset. Ihan hyvä reissu oli kyllä säiden puolesta, aivan mahtava. Sitä nyt jotain muutoksia ehkä näihin retkeilytapoihin pitää tehdä. Olisi kivempi taas ollut enemmän istuskella teltassa ja rannoilla ja muuta. Vähän turhaa hätäistä. Nyt on vähän semmoinen perisynti, kun tahtoo mielellään nähdä monia kivoja paikkoja, niin sitten ahnehtii ehkä vähän liikaa. Mut jokainen reissu yleensä opettaa jotain. Tää nyt viimeistään opetti sen. Joo. Mut hei, mä tästä voikin kohta Aittajärve sen kahlaamon yli ja muuta. Ja toivottavasti viihdytte videon parissa ja harkitkaa vakavasti, jos vaikka tapaili sitten yläpeukkuakin ja kanavankin saa tilata, jos kiinnostaa. En tiedä milloin tuo seuraavaa videota, varmasti jossain vaiheessa. Näitä on kuitenkin kiva tehdä. Joo, no niin. Morjens.